aikaa sanoa jotain Jeesuksesta. Jeesus on tosi kiva tyyppi. Rakastaa kaikkia. Se on kiva. Jeesus on paras, Jeesus on luotettava, Jeesus on ystävä. Hän on Jumalan poika. Jeesus kuoli, jotta saisimme elämän. Tuomas, tai Nepali, sano jotain Jeesuksesta, sinulla on 5 sekuntia aikaa. Jeesus on pelastaja. Amen. Jeesus on paras ja Jeesus pitää kaikista huolta. Jeesus on kaikkivaltias Herra Jumalan poika. Jeesus on paras. Jeesus on elämää. Siinä meni 5 sekuntia. Sinulla on 5 sekuntia aikaa puhua Jeesuksesta. Vapahtaja. Siis Mikä? Siinä on 5 sekuntia aikaa sanoa jotain Jeesuksesta. Jeesus on meidän Herramme ja hän pelastaa minut täällä. Auttakaa! Auta joku! Auta vaan! Siinä on 5 sekuntia aikaa sanoa jotain Jeesuksesta. Sinulla on 5 sekuntia aikaa kertoa jotain Jeesuksesta.